Eduskuntavaaleihin on aikaa vajaat 3 kuukautta. Mistä asetelmista puolueet lähtevät kevääseen? Mitkä ovat polttavimmat vaaliteemat? Politiikan tutkija Jenni Karimäki kertoo. Tervetuloa verkkouutisten puheenaiheeseen, politiikan tutkija Jenni Karimäki. Kiitoksia. Tänä keväänä käydään eduskuntavaalit. Mistä asetelmista puolueet lähtevät huhtikuun vaaleihin? No meillä on oikeastaan tällä hetkellä kannatusmittauksissa on niinku erottunut tämmöiset 2-3 puolueen porukkaa, että meillä on kärjessä kokoomus ollut jo pitkään, melkein pari vuotta gallupjohdossa. Sitten siinä nyt vaihtui asetelma, että perussuomalaiset nousi SDP:n ohi toiseksi ja SDP kolmantena. Mutta sitten meillä on toinen tämmöinen aika tasainen porukka, jossa on sitten keskusta, vihreät ja vasemmistoliitto. Ja, tulee olemaan mielenkiintoista katsoa, että miten näissä porukoissa tavallaan järjestys sitten asettuu. Toki tietysti täällä jäljemmässä porukassa puolueet tietysti mielivät ja toivovat pääsevänsä sinne kärkiporukoihin, mutta matkaa on tällä hetkellä aika paljon. Että nyt tietysti jännittävintä on katsella tässä kevään mittaan, että kestääkö kokoomuksen johto ja mikä sitten tämän niin kuin kärkikolmikon järjestys tulee olemaan sitten vaalipäivän iltana. Tässä on käyty jo ensimmäisiä vaalitenttejä. Ja jonkun verran on julistettu jo, että kenen kanssa halutaan hallitukseen ja kenen kanssa ei haluta, niin mistä se kertoo, että esimerkiksi SDP ja vihreät on jo tässä vaiheessa julistaneet kovan äänen, että he eivät halua perussuomalaisten kanssa lähteä hallitukseen? Tämä on vähän ehkä epätyypillistä. Suomessa ei olla totuttu tällaiseen. Meillä on pitkä historia, vuosikymmenten historia siitä, että kaikki puolueet oikeastaan on sanonut, että katsotaan vaalitulos ensin ja sitten että minkälainen hallituspohja ohjelma ratkaisee. Ja nyt on sitten nähty aika monta, ja vasemmistoliittokin taitaa olla linjannut, että he eivät oikein perussuomalaisten kanssa samaan hallitukseen sovi. Ja tämä on suomalaisen poliittisen historian ja poliittisen kulttuurin traditioita, jos katsotaan, niin tämä on poikkeuksellista. Se ei oikein sovi siihen pitkään linjaan, jossa meillä on puolueet on pystyneet vähän oikeastaan ilman poikkeuksia tekemään toistensa kanssa jo tässä pidempään yhteistyötä. Toisaalta sitten, jos tätä asiaa katsoo äänestäjän näkökulmasta, niin jonkunlainen äänestäjän kuluttajan suoja, mistä monesti vaalien yhteydessä puhutaan, niin siihenhän tämä tavallaan sopii ihan hyvin, koska nyt kun puolueet kertovat tällaisia, että kenen kanssa olisivat menossa ja kenen ehkä ei, niin äänestäjällehän se kertoo sitten siitä, ja äänestäjä voi halutessaan ottaa tämä huomioon, kun tekee äänestyspäätöstä. Onko merkkejä siitä, että Suomessa oltaisiin menossa tämmöiseen Ruotsin tyyppiseen blokkipolitiikkaan? No vähän tämä tavallaan haiskahtaa siltä, mutta ei se, kyllä me silti aika kaukana kuitenkin ollaan siitä, että olisi tämmöiset, että Ruotsissa se on kuitenkin nyt jonkun aikaa jo ollut niin, että on tavallaan, että se on se 2 blokkia ja näiden väliltä sitten äänestäjä oikeastaan valitsee. Se vaikuttaa kuitenkin sitten jo todella paljon siihen äänestäjien, tai suomalaisen äänestäjän täytyisi muuttaa tapaansa ajatella aika paljon, että me päädyttäisiin ihan semmoiseen Ruotsin malliseen blokkipolitiikkaan ja puolueidenkin toki. Yksi tämmöinen blokkipolitiikan ylittävä tai blokit ylittävä hallitusmallihan olisi tämmöinen sinipuna. Sitä on paljon puhuttukin, että se olisi niin kuin se gallupien mukainen ratkaisu, mutta nyt kun perussuomalaiset kiilasi SDP:n edelleen, niin näetkö, että tämmöinen kokoomuksen ja perussuomalaisten varaan rakennettava oikeistohallitus olisikin ihan realistinen vaihtoehto tälle sinipunalle? No tällä hetkellä, jos katsotaan, mitä puolueen johtajat on esimerkiksi sanonut, niin onhan se pöydällä siinä, missä muutkin vaihtoehdot, jos katsotaan esimerkiksi kokoomuksen ja perussuomalaisten ulos tulee. Nyt tietysti osa puolueista perussuomalaiset on rajannut ulos ulkopuolelle omista hallitusvaihtoehdoistaan, mutta että jos ajatellaan, että meillä tässä viimeiset 20 vuotta vähintään on käyty niin sanottuja pääministerivaaleja monessa suhteessa, eli se kilpailtu siitä, että kuka sen suurimman puolueen paikan saa ja pääsee sitä hallitusta ensimmäisenä muodostamaan, niin kokoomuksen näkökulmasta tietysti on järkevää ylläpitää tilannetta, jossa nämä molemmat vaihtoehdot on olemassa, sekä sinipuna että porvarihallitus, koska jos gallupkärki lähtee linjaamaan, että mikä käy ja mikä ei, niin silloin tavallaan ehkä tarpeettomasti rajaa omia vaihtoehtojaan sitten vaalipäivän jälkeen. Mikä sitten on keskustan asema tässä tilanteessa, eli onko siellä tämmöinen kuninkaan tekijän paikka sitten? No tavallaan, mutta toisaalta sitten keskustalle ehkä mä ajattelen, että ensisijainen kysymys on se vaalimenestys, eli se, että jos näillä nykyisillä kannatusluvuilla vaalipäivä päätteeksi nähtäisiin, että kannatus olisi 11-12% luokkaa, niin kyllä
pidän aika ehkä epätodennäköisenä sitä tilannetta, että keskusta niistä luvuista lähtisi hallitukseen, koska nyt tämä taival on ollut vaikea ja se on aiheuttanut keskustassa paljon sisäistä ristiriitaa ja kahnausta se, että oliko ratkaisu oikea lähteä hyvin heikon vaalituloksen jälkeen hallitusvastuuseen. Jos sitten mennään gallupeista ja puolueesta yleisemmin vaaliteemoihin, niin tässä valtiovarainministeriö varoittelee valtionvelan kasvusta ja korkomenoista. Samaan aikaan kansalaiset tuskailevat kalliita sähkön hintoja, niin onko näistä tulosta talousvaalit? Kyllä se tällä hetkellä hyvin vahvasti siltä näyttää, että meillä on monta semmoista niin kuin kansalaisten talouteen ja talouteen ja toimeentuloon liittyviä kysymyksiä tällä hetkellä, jotka palautuu jollain lailla sellaiseen rahaan ja sen riittävyyteen. Oli kyse sitten valtion taloudesta, valtion velkaantumisesta, sen taittamisesta tai sitten yksittäisten niin kuin tavallaan kotitalouksien tilanteesta, eli siitä, että onko hintojen korotusta ylipäänsä inflaatio, sähköhinta, miten näihin, minkälaisia ratkaisuja puolueet näihin tarjoaa. Ja nämä on kuitenkin semmoisia toimeentuloon, terveyteen, turvallisuuteen liittyvät kysymykset on sellaisia, jotka vuodesta ja vaalista toiseen on hyvin keskeisiä kansalaisille äänestäjille. Eli kyllä tämä talous muodossa ja toisessa tulee varmasti olemaan yksi keskeisimpiä vaaliteemoja. Ja jos näistä nousee vaaliteemoja, niin mitä puolueita nämä teemat suosii? No perinteisesti, jos historiaa katsotaan, niin sanotaan, että kokoomus ja SDP on ehkä ne puolueet, jotka tämmöisestä talouskeskustelusta eniten hyötyy. Toki 2015 vaaleissahan me nähtiin hyvin tämmöinen velkakellohenkinen vaalikeskustelu, ja silloinhan keskusta oppositiosta teki erittäin hyvän vaalivoittotuloksen. Eli kyllä se niin kuin muillekin, mutta tässä nykyisessä, tämänhetkisessä asetelmassa, niin ajattelen, että se on kokoomus ja SDP, jotka asettuu tavallaan luontevasti näiksi niin kuin vastinpariksi niihin keskusteluihin siitä, että miten tätä taloutta ja velkaantumista sitten tulevaisuudessa hoidetaan. Tällä viikolla Maaseudun tulevaisuuden kyselyssä 2/3 toivoi valtion menoihin leikkaamista tai julkisen talouden tasapainottamiseksi. Niin näetkö, että nämä vaalit voitetaan leikkauslistoilla? Varmasti leikkauslistoja tullaan jossain mielessä näkemään. Se, että kuinka yksityiskohtaisiin puolueet haluaa lähteä, niin sitä varmaan niiltä penätään puheenjohtajilta ja muilta tenteissä, että no mistä leikataan, mutta se, että kuinka innokkaita he on hirveän yksityiskohtaisuuksiin menemään, on toinen asia, koska on totta, että kansalta kysyttäessä tämä niin kuin talous on ja ollaan valmiita kiristyksiin ja leikkauksiin ja tämmöiseen, sitä pidetään tärkeänä. Mutta sitten heti, jos lähdetään kysymään vähän syvemmälle, että no mistä, niin ne asiat, joista kansalaiset olisivat näiden kyselyiden perusteella valmiita leikkaamaan niin kuin aika yksiselitteisesti, niin ne on puoluetukia tai avustajien määriä tai sellaisia asioita, joilla rehellisyyden nimissä valtion taloutta ei saada kuntoon. Eli ne sitten, kun pitääkin päättää siitä, että onko se koulutus tai sosiaali- ja terveyspuoli tai toimeentulo tai sosiaalituet, mikä se on se, mistä niitä leikkauksia tehdään, niin sittenhän ne erot myös äänestäjien keskuudessa varmasti alkaa olemaan aika isoja. Toivotaan, että näistä saadaan vielä selkoa ennen vaaleja. Jos talous, turvallisuus, sosiaali- ja terveyspalvelut on niin kuin nousemassa teemoiksi, niin onko sitten jäämässä tämmöiset identipoliittiset teemat, ilmasto vähän niin kuin pienemmälle roolille näissä vaaleissa? No ei varmasti, tai tämän hetken tunnelma ainakin on se, että samanlaista esimerkiksi ilmastopolitiikan nousua vaaliteemaksi ei tänä vuonna varmaan tulla näkemään kuin mikä 2019 vaaleissa nähtiin. Että energiakysymykset on toki sellainen, jonka yhteydessä varmasti tästä tai niin kuin vihreästä siirtymästä, päästöttömästä energiasta ja näistä ratkaisuista tullaan keskustelemaan. Mutta se, että kyllä tämä talous on sellainen asia, joka läpileikkaa ja tavallaan on niin voimakkaasti nyt läsnä, että varmaan semmoiset ihan klassisimmat niin sanotun identiteettipolitiikan tai arvopolitiikan teemat ehkä jää nyt hieman pienemmälle. Toki se varauma täytyy aina tässä vaiheessa pitää, että vaalikeskusteluihin voi nousta aivan
tämänhetkisten ulottuvuuksien ulkopuolelta jokin teema, jos aivan siinä niin kuin vaaleja edeltävillä viikoilla tapahtuu joko Suomessa tai kansainvälisesti jotain sellaista, mikä, niin kuin, mitä me ei tällä hetkellä vielä osata ennustaa tai ei tiedetä. Ja se voi muuttaa totta kai sitten sitä asetelmaa ja keskusteluilmapiiriä. Jäädään seuraamaan kevään vaalitaistelua. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitoksia.